Hyvää huomenta. Löytyi hiivaa. Mä ajattelin eka kertaa kokeilla tehdä sämpylöitä. Yksi paketti hiivaa. Sitten mä laitan tänne 500 pistesiä maitoa. Yksi ruokalusikallinen sokeria. Sitten tämmönen vähän vajaa suolaa. 1,5 desiä ruokaöljyä. Ja sitten tähän tulee 12 desiä tätä puolikarheita vehnäjauhoa. Noin. Sabina ja sen kaveri sekä Markus sen tyttöstä vielä nukkuu, niin mä laitan tän kohomaan noin 40 minuutiksi, niin sitten se on menevää mukana. Aamun tärkein. Ai niin, mun on pakko näyttää teille mun uusi kannu, se on niin söpö. Mikä tän? Mä tilasin tän Disney U-shopista. Nyt voi alkaa sitten pitämään teekutsuja. Tuosta. Ja sitten mä tilasin myös neljännen kahvimukin. Nyt on tämmönen kunnon kiva setti. Huomenta, kuka tuli pihalta? Kuka? Huomenta, tule tänne. Huomenta, oletko ulkona? Oliko siellä paljon lunta? Huomenta, huomenta. Tassu? Tassu? Hyvä. Lisää nameja. Katsotaanpa, onko meidän taikina kohonnut tarpeeksi. No ei ole yhtään kohonnut, mitä ihmettä. Kyllä siellä on hiivat ja pelit ja pensselit, en ymmärrä. Tuossa tuli alakerrasta ja tuli antaa ohjeita, että kai sä tiedät, että siinä pitää olla huopa päällä 45 minuuttia kaikki, ihan kun niitä ei olisi tehty. Ja ekspertti tulee näyttää. Niin mitä? Miten niitä ei ole kohonnut? No ei, se pitäisi katsoa kohot tänne, jos on kävisi vähän enemmän. No testaa sitä. Nyt on kohonnut tunti, 10 minuuttia, ei auta mitään, mitkään konstit. Se... No itse asiassa, tähän on ihan hyvä. Saatiin tehtyä sämpylät ja mä pyysin Markusta, että se murskaisi yhden munan, niin se murskaisi tonne 3. Voitelua varten siis. Mut nyt... Ei voi midi. Ei voi midi, sit voi paistaa vaikka loput. Sämpylät on vähän... Ai ai ai! Näyttääkö hyvältä? Niin, kattokaapas, tää eilen mä siivosin koko tän huoneen ennen kuin tytöt tuli. Ja nyt ne poistaa eilisiä meikkejä ja laittaa uudet. Me ollaan nukuttu tossa lattialla, toi ilmat on mennyt kaikkialle tähän huoneen. Ilmat on mennyt kaikki. Lattialla. Ja mä aamulla mä löin pää lattialla, koska toi tuli... Anyway, meillä on viikonloppuna täällä Sabina ja sit Sabinan kaveri Vilma. Anyways, mä en ole vissiin koskaan käynyt superparkissa, mut sä oot käynyt. Tyhjentää nyt tätä meidän lipastoa, joka menee autotalliin, koska se on vähän rikki tuolta. Ja itse asiassa tuoltakin. Are you ready? Here we are once again. Mä kävin täällä just pari viikkoa sitten Rikin ja Jasminin ja Mikin kanssa. Skate to girls, skate to girls! Woo! Herra Jumala, se on kuin sikaa tapettais. Mee sä Vilma äänettömästi. Mee sä äänettömästi, mä sanoin. Romu varma. Joo, nyt meet siitä hyvin. Mä nyt vaan oikeastaan hengailen tässä ja oottelen, että tytöt tulee tosta. Mikä ton nimi on? Scootin selästä. Joo. Mä en pysty tekemään kauheasti mitään, kun mulla on toi polvi mennyt. Niin... Saadaanko nyt tässä kautta? Joo, katsotaan vaan. Tää oli nuorena yksi mun lempparipeleistä. Onks sä hyvä tässä? Hyvä, noni. Noni. Ei, ei! Oho, meni laukun sisään. No niin, voitit sä Jesse vai? Voitit. Tytöt halus mukaan videolle. Haluatteko sä lähettää terkkuja jollekin? Okei. Okay. Oh, Jessikalle terkkuja. YouTubelle. Ihana, pitäkää kiva päivä. Kiva, kun tulitte moikkaamaan. Kiitos, moi moi. Noni. Siellä se alkaa steppaamaan. Kessä jää hierontaa. Täällä on oikein niin semmonen hiljainen tunnelma, niin nautihan poika, me lähdetään. Siellä on viereinen kundi treenaamassa.
Juomatauko. Toi oli hyvä toi liila. Viimeksi kun testattiin. Tän. Ottaaks Vilma minkä? Saman vai tän? Raspberry. Ja se on siellä. Se istuu. Aika on loppunut. Aika loppunut. Laitetaanko uusi? Painohan menemään. Pitäisikö munkin ottaa? Ota. Ai että, tää on vanhemmille oikeesti niinku lottovoitto päästä tänne. Vierontaa sillä välillä, kun lapset riehuu tuolla ja polttaa energiaa jossakin tuolla nukkuu. Noniin. Nyt lähti jo takki. 112. Vedit päivän enkan. No niin, vielä paremmaksi. Siellä on Sabina. Tulti käymään tyttöjen kanssa vielä vaatekaupoilla. Mitä ne maksoi? 5 euroa kappale. 5 euroa kappale, joo. Tosi edulliset. Tää on pari sellaista. Näistä tulee meille semmonen 2006. Eli silloin tosi kovassa muodissa. Vilma ja Sabbe kokeilee molemmat näitä. Tää oli mun eka kerta itse asiassa tässä liikkeessä. 157. Mä en edes ollut kuullut tästä aikaisemmin. Tää oli tosi kivoja vaatteita. Nyt ollaan shoppailtu ja lähdetään hakemaan tytöille Hesburgerista safkaa. Siinä on teidän. Niin, totta. Kamera olis musta. Tää on varmaan. Sulla oli toi Sabben normal-ostokset. Kokeiliks tätä jo? Joo. Oliks se hyvä? Mm. Sitten näitä meikkisieniä. Mitä muuta täällä oli? Toi. Aa, toi on kyllä, toi ei oo, toi on mun vanha. Tää kontori on muuten tosi hyvä. Vanha? Tää lapsukaisia tuli kylää meille. Mitä sulle kuuluu, pikku rakas? Hyvä. Mitä sulle? Ihan hyvä. Onks sä ihan poikki? Mennäänkö tänään Poreammeeseen? Joo. Onks teillä uikkarit mukana? Joo. Jee. Näkyy tyttöjen housut. Kääntäkääpä ympäri. No joo, nyt on tullut niinku toi, eikö ne ollut 90-luvun jotkut? Mitä sinä luki? Sitten on minä. Luvut. Harri. No. Noi on kanssa hieno. Puuttuu enää moottorisaha tälle. Rakas siskonikin pitkästä aikaa meillä kylässä, kun sai kyydi. Mm. Eikö se ole hyvä? Mm-mm. Ei nappaa. Mä koitan vaan pidättää tätä. Nyt se menis alas. No tykkääks sä? No sillä on karkkia. Mulla on tällas vähän mössöä. Kattoa, kun on tarkkaa koiravideoita. Käytiin sauna päälle ja tässä välissä mä teen koirille. Kyllä katsomaan lapsia. Sano uudestaan. Moro! No moro! Hello. Mitä? Hyvää päivää! Hello. Ja tänään me ollaan Miimitalossa! Tehdään sokerimassaa. Millainen tää? Laita vaikka... Puhallaatko sä siihen? No totta kai! Apua, miksi sä tolleen vieläkin? Eihän se sun... Työt paikkailee. Katon reikää. Vähän meni vinoa, mutta siitä tuli kyllä tosi hieno. Au, tyttöjen taideteos on valmis. Tästä tuli oikeesti hieno. Ihanaa, kun tommoset niinku... On kyllä, on kyllä niinku... On kyllä. Sanattomaksi vetää. Sanotaanko näin, että sanattomaksi vetää. On hieno oikeesti, on hieno vau, tässä säily ensi vuoteen. Ainoa vaan, että tytöltä taisi unohtua savupiippu tästä taideteoksesta. Pelaamaan Markuksen sen tyttöstä ja mun pikkusiskon kanssa, joka tuli meille yötä Aliasta. Voittajatiimi tohon käteen. Jesse! Se oli vaan buu. Tuli varmuus. Laitto kokiksi ja jääpala, ei tää on ihan onnistua. Sano vaan. No niin. Tää on vähän semmonen, niin kuin, että jos jotkut ajattelee susta jotain jo entuudestaan. Niin ennakkoluulo. Yes, hyvä minä! Ennakkoluulot. Ei. Se sanoi ennakkoluulot. Ennakkoluulot. Katsotaan videot. Siellä näkee todisteet. Se on tässä tuomarina. Mitä? Jääkylmä kokislasi kädessä. Kumpi sanoi oikein äsken? Sinä. Minä, kiitos. Ei. Tuo oli kyllä sellainen tossumalla juttu. Tota!
niin siinä kuulkaas kävi, että tässä näette yhden voittajan. Tiimin jäsenen saa kaikki taputella siellä ruudun toisella puolella. Sisko siellä vetelee sikeitä. Ja joo, meillä on ollut ihan superkiva viikonloppu. Siskojen kanssa ja siskon tyttöjen kanssa on ollut tämmönen kunnon perhe. Perheviikonloppu on ollut ihan superkivaa ja mä olen lopettelematta maideita nyt tähän näin. Nähdään taas sitten joku toisen videon parissa. Moi!